Näin tehdään Samsung Galaxy Ministä Samsung Galaxy Mini X-coveri. Valmis. Sitten vaikka tee vaikka näin, että siitä lähtee ensin heitto. Niinpäin se meni. Sitten vaikka on se kestävä. Ja sitten vielä tämmönen. Sitten vaikka pelataan pikeraseja vähän. Hyvin toimii. Tällä ja sitten toimii hyvin, ei ongelmia. Hyvin toimii ja se oli semmonen kännykkä.